Siirrymme nyt muotoilemaan kuutiota ja siirrymme edit modeen ennen kuin pystymme tekemään yhtään mitään. Kokeilemme tällä kertaa loop cuttia. Se toimii sillä tavalla, että jos osoitamme yhtä ääriviivaa, niin loop cut menee 90 asteen kulmassa juuri siitä ääriviivasta. Hiiren rullalla voin valita sen määrän loop cuttia, mitä haluan tähän objektiin. Ja vasemmalla hiirellä vahvistan tämän valinnan ja voin vielä tämän jälkeen valita paikan näille loop cuteille. Ja vielä kerran vasemmalla hiirinäppäimellä. Otan vielä kerran. Vahvistan, että yksi riittää, ja siirrän sen tänne. Otanpa vielä kerran, ja kaksi. Nyt haluaisin siirtää yhden näistä tähän reunaan, ja sen voin tehdä eri tavoin. Voisin valita pisteet yksitellen, tai sitten pidän Alt-näppäintä pohjassa, jolloin se valitsee kaikki, jotka on tässä samassa loopissa, eli renkaassa. Ja siirrän tämän tänne. Tämän jälkeen voin valita kaikki pisteet, kaikki 4 tässä, ja siirrän ne alaspäin. Jos tulostan tämän, se voisi hyvinkin olla puhelimen pidike.